Kansalaiset, medborgaret. Nyt päättyvän vuoden ensimmäisenä päivänä, hetkellä, jolloin olympialippu ensimmäisen kerran tässä maassa kohotettiin salkoon oman siniristilippumme rinnalle, oli kunniakas tehtäväni julistaa tämä koko maamme riemu- ja juhlavuosi alkaneeksi. Tänään, vuoden viimeisenä päivänä, on tämä lippu taas salkoonsa kohotettu, laskeutuakseen yhdessä nyt pilvien peittoon kätkeytyneen päivän kerran kanssa, merkiksi siitä, että olympiavuotemme on päättynyt.